Nyt olisi kyse tietovisan ohjelmoinnista. Tätä ei ehkä enää tänä keväänä saada kokonaan valmiiksi, mutta tätä on sitten hyvä jatkaa syksyllä. Tietovisa perustuu siihen, että meillä on kasa kysymysvaihtoehtoja ja datassa pitää olla jotain, mikä kertoo, mikä on oikea vastaus, ja tästä saa sitten pisteitä. Tällä samalla tavalla voi tehdä muitakin vastaavia, eli esimerkiksi tällaisia dungeon-pelejä, missä liikutaan ja tehdään erilaisia valintoja, eli kysymykset, jotka on tässä tietovisassa, ne voisi olla erilaisia valintoja tällaisessa pelissä. Eli kun liikutaan peliympäristössä ja ollaan yhdessä paikassa, ja siinä on mahdollista tehdä sitten erilaisia valintoja. Ja tällaisen pelin voisi siis tehdä tämän perusteella. Sen takia ajattelin, että tämä voisi olla ihan hyvä projekti. Kun ajatellaan tietovisaa, niin voisi vaikka ajatella sitä sillä tavalla, että voisi mennä haluatko miljonääriksi kysely. Eli meillä on kysymys, meillä on 4 vastausvaihtoehtoa ja joku näistä vaihtoehdoista on oikea. Jos kyse taas olisi pelistä, niin kaikki vaihtoehdot olisivat tavallaan oikeita, mutta niistä tulisi tai niistä koituisi erilaisia seurauksia. Voisi olla siis, että elämän pisteet vähenee tai aseiden pisteet lisääntyy tai jotain vastaavaa. Kun ollaan rakentamassa tällaista peliä, niin aina on hyvä ajatella, että mitä tässä pelissä tai tässä tietovisassa tulisi tapahtua ihan oikeasti. Ja tätä kutsutaan tavallaan vuokaavioksi. Ja tässä voi sitten nähdä, mitä tässä visassa tapahtuu. Ihan ensimmäisenä hae vaihtoehdot ja oikea vastaus. Eli meillä pitäisi olla joku paikka, joku muuttuja, missä nämä ovat. Ja näitä pitäisi tietysti näyttää sitten käyttäjälle. Seuraavaksi tarkistetaan käyttäjän vastaus. Oliko vastaus oikea vai väärä? Ja jos oli oikea, lisätään piste. Jos oli väärä, vähennetään piste. Ja sen jälkeen poistetaan tämä jo käytetty kysymys, koska ei haluta, että se tulee uudestaan. Kun ruvetaan ohjelmoimaan, niin kun tehdään tällaista vuokaaviota, missä meillä on eri palikoita, niin kannattaisi oikeasti laittaa nämä vuokaaviot funktioiksi. Eli että tämä voisi olla funktio, tämä on toinen funktio ja tämä no tämä tavalla, nämä liittyvät tavallaan yhteen. Pisteen vähentäminen on yksi funktio, pisteen lisääminen taas toinen funktio ja poistaminen on ihan oma funktionsa. Ja tällä tavalla ohjelmointi helpottuu huomattavasti verrattuna siihen, että me lähdetään nollasta ja tiedetään, ei tiedetä yhtään mitään, miten voisimme aloittaa tätä ohjelmointia, että mistä oikeasti lähdetään liikkeelle. Mutta tässä niin kun näkee nämä palikat, niin okei, tehdään ensin tämä, haetaan vaihtoehdot ja oikea vastaus ja tallennetaan, näytetään ne käyttäjälle. Eli se olisi tämä ensimmäinen vaihtoehto.
Kun ollaan tekemässä jotain ohjelmointia, niin meidän pitää aina käyttää muuttujia. Ja kun näitä muuttujia on erilaisia, niin pitää aina tehdä se valinta, minkälaisia muuttujia ollaan käyttämässä. Ja tästä siirrytään sitten näihin kysymyksiin. Koska tieto visa, ja jos ajatellaan tätä haluatko miljonääriksi konseptia, niin jokainen ruutu on identtinen, paitsi siis kysymysten sisällöstä. Mutta siinä on aina neljä vaihtoehtoa ja yksi niistä on oikea. Eli se on aika suoraviivaista. Ja meillä on sitten vaihtoehtona käyttää yksittäisiä muuttujia. Eli meillä on muuttuja nimeltään kysymys 1, muuttuja kysymys 2, muuttuja kysymys 3. Mutta tämä on aika huonoa ohjelmointia, koska silloin pitäisi jokaiselle kysymykselle koodata ihan oma koodi. Parempi on sitten käyttää sellaisia muuttuja, jossa niin kuin useampi muuttuja on yhden muuttujan sisällä. Ja tällainen on array. Kuten olen jossain vaiheessa kertonut, niin tämä muuttuja muistuttaa vihkoa, eli vihkon kannessa lukee kysymys, ja sitten otetaan joku sivu sieltä, ja yhdellä sivulla on sitten nämä kaikki vastausvaihtoehdot, kysymyksen nimi ja oikea vastaus. Ja array, sitähän kirjoitettiin tällä tavalla, eli meillä on hakasulut, ja arrayn ensimmäinen vaihtoehto on tämä nolla, joka näkyy tuossa. Toinen kysymys on sitten kysymys 1, eli että tässä olisi ykkönen. Ja tämä sitten kolmas kysymys olisi kysymys 2 tässä arrayssä. Ja se, mikä on arrayssa hyvä, on se, että kun meillä on tämä array, niin arrayn sisällä voi olla joko muuttuja tai numero tai nimi, kuten olemme aiemmin tässä käyttänyt, mutta siellä voi myöskin olla objekti tai toinen array, eli array arrayssa. Ja tässä voi sitten miettiä, että kumman tässä haluaisi käyttää. Jos meillä olisi objekti, niin objekti, se kirjoitetaan kaarisuluilla. Ja meillä on aina joku avainsana. Ja avainsanalla on aina joku arvo, jota se vastaa. Ja kun sitä kirjoitetaan, jos meillä olisi ehkä tässä esimerkkinä kysymys, niin tämä kysymyksen sisällä olisi tämä V1, V2, V3. Eli meidän pitäisi kirjoittaa kaikki nämä vaihtoehdot tällä tavalla. Tämä ehkä sopisi paljon paremmin peliin, jossa meillä on eri ominaisuuksia ja ominaisuuksilla on jokin arvo. Mutta koska tässä on kyse tietovisasta ja kaikki kysymykset, kaikki sivut ovat ne eivät muutu millään tavalla, ne ovat yhtenäisiä sivusta toiseen, niin tässä suosittelisin arrayn käyttöä, eli meillä olisi array arrayssa. Ja tässä näkyy, mikä on ero objektin ja arrayn välillä. Eli objektissa meillä on tämä avainsano ja arvo. Arrayssa meillä ei ole sitä avainta, meillä on vain
yksi irrallinen tiedon pätkä, mutta me pystymme käyttämään sitä, me pääsemme siihen käsiksi numerolla, muuttujalla. Ja tässä on se tämän vahvuus. Eli jos meillä on kysymys nolla, siis tämän ärein eka kysymys, jotta päästäisiin toiseen kysymykseen, niin meillä voisi olla muuttuja tässä numeron sijaan. Eli meillä voi olla luuppeja, me voimme monella eri tavalla valita, kumpaa kysymystä halutaan tässä suuressa kysymysjoukossa käyttää. Jos käytämme arrayta, niin tämä olisi hiukan haastavampaa. Tässä esimerkissä, kun meillä on, kuka on Trump, joka on tässä kysymys, eli tämä ensimmäinen tässä ensimmäisessä kysymyksessä, kuka on Trump, eli kysymys, se on kysymys 00. Ja ensimmäinen vaihtoehto, eli jos tämä oli nolla, niin ensimmäisen kysymyksen, eli nolla, kysymys nolla, ja toinen vaihtoehto, niin tämä palauttaisi tämän pelle-sanan. Tämä palauttaa presidentin ja tämä kasvin. Tämä on uhka. Ja sitten viimeksi tämä vitonen, se on numero kaksi. Eli tällä kakkosella haluan siis sanoa, että näistä neljästä vaihtoehdosta tämä toinen on se oikea vaihtoehto. Ja jos käytämme tällaista tapaa, niin voimme tehdä tietovisan, missä on satoja kysymyksiä, jos niin haluamme. Mutta siihen on vielä pitkä matka ennen kuin ollaan maalissa. Ensin meidän pitää tehdä näitä kysymyksiä, ja kuten tässä vuokaaviossa on, ne pitää hakea jostain ja ne pitää näyttää kotisivulla. Ja katsotaan se seuraavassa videossa.